Lauantai, kello on vähän yli 12 ja mä oon lähdössä nyt syömään lounasta mun kaverin kanssa. Mulla alkoi vähän aamu huonosti, kun mä heräsin, niin mulla oli pää tosi kipeä. Tuntui, että se ei mennyt millään helpottaa. Mä luulen, että mä olin nukkunut jotenkin huonossa asennossa ja sitten oli niskat jumissa, niin se varmaan johtui siitä. Mutta onneksi se nyt on helpottanut. Mä otin särkylääkettä ja kokeilin vähän venytellä. Joo, mulla on ihan hirveä nälkä. Mä söin aamupalaskus 8 aikaan. Ja mä söin vaan niin kuin jogurttia ja mysliä, niin mahakurnia jo. Mulla oli tarkoitus tässä aamulla aloittaa tekemään kouluhommia ja kaikkea, mutta siitä nyt ei tullut mitään, kun oli pää niin kipeä, mutta sitten lounaan jälkeen uusi yritys. Mulla oli tää Dysonin ilmakiharrin testissä. Essi oli ostanut tän itsellensä ja oli vähän semmoinen ongelma, että ne kiharat ei pysynyt kauhean hyvin. Niitä nyt oli mulla testissä, että toimisiko tää mun hiuksille paremmin. Mutta siis mun mielestä tää on niinku hyvä laite, mutta tää ei ole ehkä ihan hintansa arvonen. Että kuitenkin maksaa sen 500 €, niin sit niinku olettais, että tää on niinku tosi hyvä. Niin tää ei niinku ihan yltänyt sille tasolle mun mielestä. Mut oli kyllä tosi kiva niinku kokeilla tätä. Et mä oon tosi paljon kattonut just jostain YouTubesta videoita tästä, niin oli kiva kokeilla tätä itse. Tää on niin kauheen painava tää Dyson, niin mä nyt tulin yhden pysäkin tossa sporalla. Mennään tohon tähän ihan kamppiin vaan salaatille, niin joo, täällä on ihana auringonpaiste tänään. Moi! Mä en käytä pitkään aikaa, niin miten tää niinku toimiikaan? Mä otin mun salaattiin noita sui chili rapuja. Sitten kesäkurpitsaa, sipulia ja vähän siemeniä. Mä oot sekameteli sun. Mut täällä on kyllä oikeesti isot salaatit mun mielestä. Käsin se on semmonen mahdollisuus. No en tiedä. Nyt on lounas syöty. Oli ihan täyttävä salaatti ja oli kiva nähdä Essiä. Ja sit mä tosiaan palautin sen Dysonin ilmakihartimen tuossa samalla. Ja nyt mä kävelen kotiin tässä. Kello on nyt vähän yli 2, niin mun täytyy kyllä nyt ruveta tekemään kouluhommia, että saa tänään edes jotain tehtyä. Kello tulee jo nyt kohta 4. Mä en oikein voinut tässä mitään puhua kameralle, kun Juhan on tehnyt tuossa olkkarissa töitä ja sit sen on pitänyt puhua, niin mä en oo viittinyt häiritä tässä puhumalla itsekseni. Mutta mä otan nyt vähän päiväteetä. Mä otan tommoset sitruunavihreätä teetä. Ja sit mä puristin vähän sen tuoretta sitruunaa ja hunajaa. Ja sit mä otan kans... Mulla on tämmöstä Puhdistamon premium viherjauhetta. Niin mä kans otan tätä lasillisen, jos mä laitan lopun sitruunamehun tän sekaan. Siis tää on oikeesti aika pahan makusta, mutta mun mielestä toi sitruuna tekee tästä niinku parempaa. Tässä on niinku vehnänorasta, ohranorasta, spirulinajauhetta ja piparminttua ja pinaattia ja kaikkea tämmöstä. Niin tästä tulee kyllä tosi terveellinen olo, kun tätä juo. Hyvä. Nyt kun se Dyson ei tuntunut, että se on ihan hintansa arvoinen, niin mä oon vähän miettinyt, että mä ostaisin jonkun tämmösen niin kuin ilmakihartimen. Koska kun mä föönään mun hiuksia, niin sit se on jotenkin vähän silleen pitää sitä fööniä ja sit sitä harjaa, niin se on vähän silleen hankalaa. Niin musta tuntuu, että tolla sais niin kuin helposti just kuivattua hiukset ja sit samalla niin kuin, että tulis suorat ja sitten latva vähän kääntyis. Ja nää nyt on paljon edullisempia kuin se Dyson. Mut mä en oikein osaa päättää, toi mikä on niinku enemmän musta, niin se on tommonen Revlonin, se on vähän kalliimpi ja sitten toi toinen oli Remingtonin. Mä oon käynyt jo Gigantissa kattoo noita aikaisemmin, niin ehkä mä nyt ostan jomankumman noista.
Mä tulin nyt ensin katsoa täältä Stockmannilta tätä. Joo, mutta se on loppu. Tuossa on toi esillä, mutta se on loppu. Mä kävin viime torstaina kattoo, silloin niitä oli kaksi jäljellä. Mut äsken mä katsoin niin netissä, niin kun näytti, että niitä ei enää oo. Niin, mennään käymään seuraavaksi Gigantissa kattoo. Mun piti laittaa vähän paksumpi villapaita päälle, koska tuolla oli sen verran kylmä. Ja ois tarvinnut ottaa hanskat ja pipoki. Ei oo enää kauhean lämmin. Noniin. Hei, tässä olisi niinku New Smaller Brush, toi pienempi tää harjaosuus, koska tämähän olisi tosi iso, varsinkin kun mulla ei ole mitenkään tosi pitkät hiukset, niin ehkä tää olisi muuten oikeasti hyvä. Ja tässä on sit tää toinen, mikä oli siellä Stokkalta loppu. Mutta tää on täällä niinku 10 euroa kalliimpi kuin toi olisi ollut Stokkalla. Kotona taas, ja mä nyt päädyin sit ostaa tän Revlonin tämän, missä on vähän pienempi tämä harja. Tämä maksoi 80, että tämä oli kyllä kalliimpi kuin se Remingtonin. Tämmönen tämä nyt on. Siis vaikka tämä on se pieni versio, niin onhan tämäkin nyt tosi iso. Mä oon tottunut föönään niinku tämmöisellä pienellä pyöräharjalla, niin kyllä tämä nyt varmaan ihan tarpeeksi iso mun hiuksille. Ja mä luulen, että sit se isompi ois ollut niinku jotenkin vähän kömpelömpi. Mut mun täytyy pari päivää odottaa, niin kun voin testata tätä, koska myös tänään pesin ja föönäsin hiukset. Niin. On nyt 6. Mulla alkaa olla tosi kova päivällisnälkä jo, mutta me voidaan syödä vasta niin kuin tyylin 2 tunnin päästä päivällistä, koska Juhani pitää vielä jatkaa vähän töitä, niin mun täytyy ottaa nyt kyllä jotain välipalaa, että mä pärjään. Mä oon nostanut 2 tämmöstä chia-vanukasta, niin mä ajattelin, että voisin maistaa. Mulla on toi sitruuna ja sitä mango. Siinä mä teen kans yhden voileivän. Täällä alkaa nyt jo olla niin hämärää, vaikka ollaan vasta 6. Pitää laittaa valoja päälle. Maistetaan tätä nytten. Tää niinku näyttää ihan tämmöseltä chia-vanukkaalta. Mut tästä tää niinku mango on täällä pohjalla tälleen niinku erikseen. Ihan jees. Ihan hyvää kyllä. Maistuu niinku kookokselta ja mangolta. Mut aina jos mä ite yritän tehdä tämmöstä chia-vanukasta, niin musta tuntuu, että mä en koskaan saa siitä niinku näin paksua, vaan siitä tulee silleen paljon ohkaisempaa. Onhan aika kalliita, että tää maksoi, oliko tätä euro 60 vai jopa euro 70. Ja onhan tää aika pieni, mut ihan tälleen kiva välipala. Ja sitten leipää. Tää on tosi hyvää tämmöstä kauraleipää. Me alettiin nyt vihdoin tekemään ruokaa. Me tehdään pitkästä aikaa tortilloja ruuaksi. Olisiko kokista? Se sopisi hyvin tän kanssa. Nyt on seuraava päivä, elikkä tiistai. Mä tuossa aamulla on syönyt aamupalan ja sit mä oon vähän kattonut tuossa kouluhommia. Mulla on nyt tässä meneillään yksi semmonen 10 opintopisteen kurssi, joka on niin kun, mikä tää on, immateriaalioikeuden kurssi. Ja musta tuntuu, mä oon vähän tällä hetkellä aikataulusta jäljessä, niin mun täytyy nyt yrittää ahkerasti opiskella. Ja sit kans mun pitäisi alkaa nyt kirjoittaa gradua, mut mä en oikein tiedä niin kun vielä varmaksi mun aihetta, niin se vähän stressaa kans. Tai niin kun siitä on nyt jo 3 viikkoa, kun koulu alkoi ja työt loppu, mut musta tuntuu, että mun on ollut jotenkin vaikea päästä taas niin kun tähän koulurytmiin, niin joo. Pitäis taas joku päivä mennä ehkä kirjastoon tai kahvilaan, koska mulla ainakin auttaa se, että jos mä en saa kotona keskityttyä, niin sitten vähän vaihtaa ympäristöä, niin se yleensä auttaa. Mä löysin kaupasta tämmösiä taateleita, joiden päällä on kaakao, jauhoa. Ja mä oon tykännyt näistä tosi paljon. Tai niinku
yleensä aina ruoan jälkeen tulee vähän semmoinen fiilis, että tekisi mieli ottaa jotain makeeta. Mut kun ei ihan joka päivä voi syödä mitään suklaata tai karkkia, niin nää auttaa kyllä siihen makeen himoon. Et ei nää nyt tietysti ihan suklaalta maistu, mut ihan makeita ja hyviä nää on. Mä ajattelin nyt pestä mun meikkisiveltimet. Siis mä en tiedä, miksi aina tuntuu jotenkin hirveältä työmaalta pestää noin, vaikka ei se oikeesti edes kauaa mee. Nyt pääsee sitten ensi kerralla meikkaamaan ihan puhtailla siveltimillä. Kello alkaa olla nyt 5:30, niin me aletaan tässä pikkuhiljaa tekemään ruokaa. Tai pilkkoa vihannekset, koska meillä ei eilisellä niitä tortilloja, niin me syödään ne loppuun. Sit jos illalla vielä kerkee, niin mä haluaisin mennä käymään salilla. Niin, pitää syödä nyt sille ajoissa, että sit se ruoka kerkee laskeutuu. Mun piti odottaa, että tossa tuli yksi paketti mulle. Ja nyt mä sitten lähden käymään vielä salilla. Vitsi, täällä on jo pimeetä. Ihan pois yö. Kello on tyyliin 20:29 ja nyt niin pitää aika nopeasti tehdä treeni, koska se menee jo 10:00 kiinni. Moikka! Treeni tehty ja me mennään käymään vielä tossa nopeasti Lidlissä, koska mä haluan ostaa sitruunoita ja sit kotiin syömään iltapalaa ja nukkumaan. Emme kerettykään nyt käydä siellä Lidlissä, koska se meni nyt 10:00 kiinni ja kello on tyyli just nyt 10:00. Nyt voisi lähteä silleen 5 minuuttia aikaisemmin, niin mä olisin saanut mun sitruunat ja avokaadot. Mä ajattelin siellä nopeasti, kun menen suihkuun, niin mä näytän tän laatikon sisällön, mitä pakettia mun piti odottaa, kun se oli tulossa Budbeen toimittamana silloin joskus 8:30. Niin mä tilasin tän tämmösen hiusten hoitonaamion, missä on toi tommonen K18 niminen peptidi, niin sen pitäis niin kun just korjata hiuksia. Et se on kai vähän samantapainen kuin Olaplex, jota mä oon käyttänyt. Mutta mä luin tästä tosi paljon kaikkea positiivista kommenttia, niin mä halusin testata tätä. Koska mun hiukset, niin mulle laitetaan niinku vaaleita raitoja, niin se kuluttaa hiusta. Ja sit mä kans lämpökäsittelen aina mun hiukset joka pesun jälkeen niinku föönillä ja aikaisemmin suoritusraudalla. Niin kiva nyt kokeilla tätä. Siis tää on vaan aika kallis. Et siis tää 50 millin purkki, niin tää maksoi 80 €. Ihan hirveästi, mutta tätä niinku kuluu tosi vähän, et ihan tyyliin 2 milliä per niinku kerta, kun tätä laitetaan. Niin mä odotan kyllä tosi paljon, kun pääsen kokeilemaan tätä. Ja tässä kai nyt pitäisi käyttää silleen 4-6 kertaa silleen joka pesun yhteydessä ja sitten sen jälkeen niinku voi harvemmin. Mutta mä menen nyt tästä suihkuun ja syön iltapalaa ja sitten pitää mennä aika kiireellä ja nukkumaan. Niin kiitos ihan tosi paljon, kun katsoit tämän videon ja toivottavasti nähdään taas pian. Moikka!